Hyppää. Noin. Onko siellä muita? Mä pääsin mut puolittaa. Ai. Jumalauta. No. Nyt ei leikkiä onnistu kyllä yhtä. Aina kun mä en hyppä. Tai siis lennä ilmaa. Älä väittele tolleen, perkele. Minun pitää se... Mitäkö se meinaa se vetää mua? No. Mennään eteenpäin. Tai taaksepäin. Mikä reitti tästä olikaan? Äihä rikko kohta mun ennätyksen. Aika turhalla pääsen kyllä eteenpäin nytte. No, paluu taaksepäin enää kyllä sitten oo vissinkään. Okei. Jaa, mulla on tässä näin. Voisko sen olla, että tämä kenttä oli tässä? Well, that was quick. That man. Did you kill him? So what if I did? I love a fast woman. Shut up! He was obsessed with becoming the devil. So much he killed his own wife! For that he butchered innocent people too. He's the most vile kind of creature. Tää kyllä kaunista. Something in common. I have a dysfunctional family too. And what would you know about family? You're a demon. This is my father. My family. This was all supposed to end by my hand. Koltti. Onko? En tiedä. Näyttää koltilta. Aren't you gonna shoot? Well, that's a switch. Just go. I don't care anymore. Dante ei edes kertonut, että se ei tappanut sitä. Family, huh? Noin, se oli siinä. Miten meni? Aika luulis olla ihan B-A-D, vittu. Orbit kaikki. B-D. S, joo. Aika! Herranjestas. Tässä ei tukku edes kahden videon setti. Tai niin, setti. No, kyllä tää on seuraava. Where am I?
dark, I can't see anything. You're still alive, I see. Mary? Is that you? What's happening? Where's your mother? My mother? You killed her, remember? Yes. That's right. I killed her. With my own hands. What horrible thing have I done? I was too weak. I succumbed to his influence. You mean you were possessed? Father? Yes, I was manipulated. Manipulated by a devil named Virgil. Virgil? He's attempting to bring the demon world back to this modern day. A world that Sparta once sealed off. Sparta? I thought he was a myth. If the demons return, this world will be thrown into chaos. Stop him. Rajaa tossa ton naamassa. Virgil. Stop Virgil. Me? You're such a sweet child. Se kyllä lähti pois. Niinku tuo ihos semmonen paperinen, että se imee sen veden siitä pois. Tai imee sen veden ja sitten katoaa. Nää vanhat pelit on niin hienoja. Mä kyllä mietin, että mä ajattelisin tämän sitten tähän yhteen missioni, mutta miksi ei? Pidetään tämäkin vielä. Ja taas saisinko mä mitään ostua? Nivan, 12 tonnia. Katsotaan nyt vielä tämä näin. Down 6, back on left, analog stick, and hold down 2. En minä tiedä. Hold down 6, forward on left, analog stick, and press. Hit ostan. Ja ostan tuo. New skill is now available. Available. Hold down 6. Joo, se vetää vaan isomman liikke. Enemmän sitä. Tais kovemman liikke. No, mission start. Ei tullu välivideo. Ja tuolla on joku. Ei tos on muu. Et niin. No, mennään pois tälle. Täällä jotain. Se on siinä. Ahaa. Siinäkin joku. Ai. Hei. Come on. Tuli pieni lataus. Tässä nyt. Musta tuntuu, että tonne alas ei kannata pudota, jos sinne edes pääse. Ei sinne pääse. Tässä ei ole minkäänlaista tasoloikoja julmutta mukana. No ei sillä mua haittaa. Ei sillä jotain. Tai itse asiassa kyllä tässä on. Lost magic power.
Tuo näyttää sille, että siinä on rotku, mutta tää on vaan tässä ylempänä. Mennään eteenpäin. Katosi jotain. Ei. Pitkä aika kyllä nähnyt mitään, että... Mikä olisi niinku rikottavissa. Okei. Okay. Tässä käytössä tulee ihan varmaan jotain. Tuli joku Indian Jones-mainen kivi tai jotain. Tai just niin semmonen. Jep. Teukkivi. Uusia vihollisia nämä. Voi mukavaa. Eiks nää on niitä kilpityyppejä? Ilman niitä kilpiä. Hei, mitä helvettiä?